Seppo Papunen, olet entinen perussuomalainen. Miksi vaihdoit puoluetta? Huonon kohtelun vuoksi. Pomot alkeellisi lapsen tasolla. No, itsenäisyyspuolue marginaalipuolue. Miten meppinä hankkisit kannatusta ajatuksillasi Europarlamentissa? Erotan EUsta. Niin, mutta miten hankkisit kannatusta näille ajatuksille? Jos olisi rahaa hirveästi, niin se olisi helppoa, mutta jos ei ole. Niin, miten silloin? Rahalla saa kuvia lehteen joka paikkaa. No entä mihin ryhmään haluaisit kuulua parlamentissa, Europarlamentissa? Semmoisen ryhmään, missä pidetään ihmisistä huolta, eikä mistään omista asioista, eikä poliittisista kähminnöistä. Mikä poliittinen ryhmä? En mä niiden nimiä tiedä, niitä on paljon. Kuinka vakavasti pyrit mepiksi? Totta ihmeessä. Vakavasti. Itsenäisyyspuolue haluaa eroon eurosta ja EUsta, jotta kaikkien kansalaisten pärjäämisestä voidaan huolehtia. Tätä tilannetta voidaan parantaa puolueen mielestä esimerkiksi verottamalla suuria pääoma- ja ansiotuloja. Tarvitaanko ero unionista ennen kuin tällaisia päätöksiä voidaan tehdä? Mä en ihan tarkkaan näitä lakipykäliä tunne, mutta EUhan määrittelee tänä päivänä liian paljon meidän touhuja. Meidän pitäisi päästä äkkiä ero EUsta. Mutta eikö verotusta voi kansallisella tasolla päättää? Verotukset on kansallisia, mutta kun EU sorkkii sitäkin. Mutta tämä väitehän ei silloin pidä paikkaansa. En mä kaikki tosi sitä kannata. Osittain se on, mutta riippuu mitä sillä tarkoitetaan. Vaalisivuilla arvostellaan muun muassa palkkaeroja, valtionosuuksien leikkaamista ja halua lopettaa sairaanhoitopiirit. Miten nämä liittyvät eurovaaleihin ja meppien työhön? Kukaan ei ole sanonut. Siellä teidän sivuillanne, puolueen sivuilla nämä kaikki on. No sit se on just niin. Mutta mitä tekemistä näillä on eurovaalien kanssa? Ei harmainta aavistustakaan. Eli meppi, täällä on enemmän kotimaan politiikkaa täällä vaalisivuilla teillä. Lähinnä, koska EU-sahan ei yksi tavallinen pikkuinen suomalainen voi vaikuttaa pätkääkään mihinkään asiaan. Englanti, Ranska ja Saksa määrittelee kaikki asiat. Meillä on mitään sanomista siellä. Mutta jos olisit meppinä siellä, niin mitä tekisit? Ainoa konsti on, että sisältäpäin pystyy vaikuttamaan näihin asioihin, ei tältä karulta. Mutta mitä tekisit? Mitä ajaisit siellä? Vastuttaisi ankarasti olemista EU-ssa, puhumattakaan viimeisin tempaus tai pankkikonserni. Business- ja pankkihuijarit, Jukopliut, niin sai valtakirjat, nyt me voidaan huijata lisää, nostaa bonuksia, älyttömiä palkkioita, mille ei ole mitään merkitystä. No, tässä kohtaa minun pitäisi esittää kysymys jollakin valitsemallasi vieraalla kielellä, mutta haluat puhua suomea. Miksi näin? Koulupohjaiset nämä kielitaidot, helposti päivän tasalle saatavissa kuin kertaa. Mutta kuinka realistista on lähteä mepiksi ja puhua vain suomea? Tasan yhtä realistista kuin muillakin, koska siellähän on 100 määrin tulkkia ja neuvoantajia vaikka kuinka paljon. Ne hoitaa ne viralliset asiat. Mutta entä sitten käytävillä ja epävirallisissa tilaisuuksissa? Ne en mä pysty hoitamaan. Millä kielellä tämä hoituu? Esimerkiksi englanniksi. Onko EU hoitanut Ukrainan kriisiä hyvin? Mun mielestä se on hirveästi liioitteleva juttu nykyaikaisen tiedonvälityksen aikana ja puolet niistä Ukrainan jutuista.